Nykyisen Suomen kaakkoisrannikolla, Ruotsinsalmen pohjassa, lepäävät yhden Euroopan suurimpien meritaistelujen jäänteet. Salmen matalissa vesissä on lähes 40 erilaista Ruotsin ja Venäjän laivaston sota-aluksen hylkyä 1700-luvun lopusta. Ruotsinsalmen taistelun muistoja ja jäännöksiä voi nähdä Merikeskus Vellamossa. Palkittu museo ja kulttuurikeskus Vellamo sijaitsee Kotkan kantasatamassa. Kustaa kolmannen sodassa vuosina 1788-90 Ruotsinsalme oli kahden meritaistelun näyttämönä. Niistä jälkimmäinen on suurin, mitä Itämerellä koskaan on käyty. Ruotsin ja Venäjän saaristolaivastojen yhteenotto ratkesi ruotsalaisten murskaavaan voittoon. Taistelussa Ruotsinsalmen pohjaan upposi kymmeniä sota-aluksia. Niistä kuuluisin on vuonna 1948 löydetty venäläinen frekantti Sankt Nikolai. Hylkyä on paljastumisen jälkeen tutkittu erilaisin meriarkeologisin menetelmin, ja paikalta on nostettu paljon mielenkiintoisia esineitä ja laivan osia. Ruotsinsalmen kautta kulkee nykyisin vilkas laivaväylä Kotkan satamiin. Hylkyjen yli kulkeva vilkas meriliikenne aiheuttaa virtauksia, jotka kuluttavat alusten puisia rakenteita. Ruotsin saaristolaivasto asettui taisteluasemiin aamuyöllä 9. heinäkuuta 1790. Kuningas Kustaa III johti laivastoa itse ja päätti ryhtyä ratkaisevaan taisteluun idästä lähestyviä venäläisiä vastaan. Ruotsalaiset järjestäytyivät linjaan Varissaaren ja Santakarien välille. Venäjän laivasto oli vahvempi, mutta miehistö väsynyt ja sen tiedot vastustajan asemista puutteelliset. Kun sääolot vielä kääntyivät ruotsalaisten eduksi, oli lopputulos venäläisille katastrofaalinen. Ratkaiseva voitto tarjosi kuningas Kustaa III:lle tilaisuuden neuvotella sopivista rauhanehdoista Katariina Suuren kanssa. Tappion seurauksena venäläiset alkoivat vahvistaa linnoituksiaan Ruotsin vastaisella rajalla. Ruotsinsalmen sataman ja linnoituksen rakennustyöt käynnistyivät Kotkan edustan saaristossa kesällä 1791.